Konkurssin partaalta maailman suurimmaksi matkapuhelinvalmistajaksi ja uutta teollisuuden alaa kiistattomasti hallitsevaksi valtiaksi. Nokian menestystä ei ole syyttä kuvattu mahdottomaksi. Valitettavasti se kesti vain hetken. Suomen taloudelle Nokian merkitys oli yhtiön huippuvuosina hävyttömän suuri. Nokian arvioidaan vastanneen yksin 4-5% Suomen bruttokansantuotteesta. Se teki yhtä paljon tulosta kuin kaikki muut suomalaiset yhtiöt yhteensä. Enimmillään Nokia kasvatti Suomen bruttokansantuotetta noin 1,5% vuodessa. Suomen talouskasvusta yli puolet syntyi yhtiön ja sen ympärille rakentuneen ICT-klusterin voimasta. Vuonna 2000 Nokia oli maailman 5. arvokkain yhtiö. Vertailun vuoksi nykyisin se on Amazon. Matkallaan matkapuhelinmarkkinoiden valtiaksi Nokia vaurastutti suomalaisia paitsi työntekijöitä, myös omistajina. Enimmillään Nokiassa työskenteli Suomessa selvästi yli 20 000 henkilöä, joista osasta tuli miljonäärejä. Arvopaperin tekemän selvityksen mukaan Suomessa oli vuonna 1999 yli 7 000 niin sanottua Nokia-miljonääriä. Suomen parhaiten ansaitsevat työskentelevät lähes poikkeuksetta Nokiassa, vaikka muihin suuriin kansainvälisiin yhtiöihin verrattaessa Nokia ei erottautunut avokätisimpänä palkanmaksajana. Vuonna 2017 arvopaperin vastaavan selvityksen mukaan Suomessa oli enää alle 100 Nokia-miljonääriä. Vertailu vuosien välillä ei ole aivan koherenttia, sillä markka on vaihtunut euroksi. Tilastokeskuksen sivuilta löytyvällä laskurilla laskettuna 1 000 000 markkaa vuonna 1999 vastaa nykyrahassa noin 230 000 euroa. Asiaan liittyen, Suomessa on tällä hetkellä noin 85 000 miljonääriä dollareissa laskettuna, mikä on selvästi muita Pohjoismaita vähemmän. Verrataan vaikka Tanskaan. Se on asukasluvultaan suurin piirtein samankokoinen maa kuin Suomi, mutta miljonäärejä siellä on selvästi yli 3 kertaa enemmän kuin Suomessa. Ruotsissa dollarimiljonäärejä on yli 500 000. Kenties vielä kiinnostavampaa tässä Credit Suissen tekemässä selvityksessä on se, miten selvästi vauraampia muut Pohjoismaat ovat verrattuna Suomeen, eikä tämä ero välttämättä tule kaventumaan tulevaisuudessa. Suomen bruttokansantuotteen arvioidaan kasvavan noin 10% vuosien 2019 ja 2030 välillä, kun Ruotsin, Norjan ja Tanskan kasvuksi arvioidaan samana aikana yli 20%. Mikäli tämä valtiovarainministeriön ennuste pitää kutinsa, muissa Pohjoismaissa syntyy vuosi vuodelta enemmän rahaa ja vaurautta vaurauden päälle kuin Suomessa. Ei ihme, että Härmänmaalla herätellään alati toiveita, mistä saisimme uuden Nokian. Täytyy muistaa, että merkittävältä osin Nokian ansiosta Suomi onnistui saavuttamaan ennen finanssikriisiä ikuisen kilpakumppaninsa Ruotsin elintason henkeä kohti mitatulla PKT:llä. Valitettavasti vain hetkellisesti. Tervetuloa uuden videon pariin. Tämänkertainen video tiivistyy kysymykseen, mistä Suomi saisi uuden Nokian. Olemme törmänneet siihen viime vuosina uudestaan ja uudestaan. Milloin uuden Nokian on uskottu sikiävän peliteollisuudesta, milloin suomalaista maataloudesta tai matkailusta. Viimeksi Uroksen piti olla Suomen seuraava teknologiatähti, mutta kuinka sitten kävikään? Esimerkkejä on lukuisia ja niitä kaikkia yhdistää haave, että Suomeen syntyisi vielä uusi megaluokan menestystarina, uusi Nokia, joka veisi Suomen maailmankartalle, kuten vanha Nokia teki. Uusi Nokia tuntuu tällä hetkellä kaukaiselta haaveelta, aivan kuten 1990-luvun alun lamassa, kun Suomi ja Nokia olivat lirissä. Elinkeinoelämän tutkimuslaitoksen eli Etlan tutkimukset auttavat hahmottamaan, miten suuri yhtiö Nokia aikoinaan oli Suomessa. Vuonna 2008 Nokia tuotti yksittäisestä yhtiöstä ylivoimaisesti eniten arvonlisää Suomessa, 4,8 miljardia euroa, mikä vastasi lähes 3% bruttokansantuotteesta. Vielä paremmin Nokian suuruutta kuvasti se, että Nokia vaurastutti Suomea tuohon aikaan yksin enemmän kuin 3 seuraavaksi suurinta yritystä yhteensä. Enimmillään Nokian liikevaihto oli suurempi kuin Suomen valtion budjetti. Yhtiö oli jättiläinen lilliputti maassa. Etlan vuonna 2013 julkaisemassa vastaavassa tutkimuksessa Nokia ei voinut enää löytää, kuten ei myöskään tänä vuonna julkaistusta uusimmasta tutkimuksesta, joka tarkasteli vuoden 2019 tilannetta. Nokia oli kadonnut tyystin Suomen tärkeimpien yritysten listalta, eikä paikkaa sen tilalle ollut kasvanut, kuten tästä grafiikasta nähdään. Supercell on käytännössä ainoa niin sanottu uuden ajan yhtiö, joka on onnistunut ponnistamaan Suomen merkittävimpien yritysten listalle Etlan tutkimuksissa.
Nokian viitta onkin soviteltu hartaasti menestyksekkään peliyhtiön harteille ja se on noussutkin hyvin nopeasti merkittäväksi yritykseksi Suomessa. Huippuvuonna 2015 Supercell tuotti Suomessa arvonlisää yli 900 miljoonaa euroa ja sen osuus bruttokansantuotteesta ylitti 0,5%, vaikka yhtiössä työskenteli vain muutama sata työntekijää. Toisin sanoen yksittäisen Supercellin työntekijän tuottama lisäarvo Suomen talouteen oli poikkeuksellisen suuri. Supercell tai ylipäätään pelit eivät ole kuitenkaan Suomen uusi Nokia, vaikka menestystarinoita alalta on kasvanut ja kasvaa toivottavasti myös tulevaisuudessakin. Peliyritykset työllistävät Suomessa nykyisin noin 3600 ihmistä ja pian vielä 1000 lisää, mikäli odotukset täyttyvät. Pelialan kasvu on suhteellisesti vahvaa, mutta kansantalouden kokoluokassa kasvusysäystä on vaikeampi nähdä. Pelien tekeminen ei vaadi suuria määriä työntekijöitä tai valtavia tehtaita, kuten vaikkapa Nokian matkapuhelinten. Tämä ei tarkoita sitä, etteikö pelialalla olisi suuri merkitys Suomelle. Supercellin, Rovion, Small Giant Gamesin ja muiden peliyhtiöiden menestys on erityisesti henkisesti tärkeää Suomelle, sillä se osoittaa, että Suomessa pystytään edelleen tekemään globaaleja menestystarinoita. Vaikka Supercell on suomalaisessa pelikentässä kaikkein suurin ja kaunein, pelialan menestys ei lepää vain sen harteilla, mikä on erinomainen asia. Nokian menestys toi nimittäin Suomelle valtavasti onnea, mutta peitti alleen sen, että Suomen talous seisoi liiaksi yhden yrityksen ja sen ympärille rakentuneen ICT-klusterin varassa. Meidän suomalaisten ei pitäisikään haaveilla, että löytäisimme uuden Nokian, vaan tähdätä mini-Nokioihin, jollainen esimerkiksi Supercell on. Nämä menestystarinat eivät työllistä yhtä suuria määriä ihmisiä Suomessa kuin mitä Nokia aikoinaan teki, mutta sitä ei pidä voivotella. Suomi tarvitsee kasvuhakuisia yrityksiä. Niiden ei tarvitse keksiä kuitenkaan pyörää uudestaan, vaan hoksata mahdollisuudet. Woltin liikeidea eli ruoan toimittaminen kotiin ravintoloista ei ollut varsinaisesti mullistava. Pizza on tilattu vietiajat kotiin. Se mikä teki ideasta suuren oli ruoan välityksen skaalaaminen täysin toiseen mittaluokkaan kuin ennen alustan avulla. Idea ei ollut uniikki, mutta Wolt on onnistunut toimeenpanemaan sen paremmin kuin useimmat muut. Tuskin DoorDash olisi muuten maksanut yhtiöstä noin 7 miljardia euroa. Ennen kuin kukaan muistuttaa, Woltin liiketoiminta ei ole vielä kannattavaa. Woltista maksettu hinta voi vielä osoittautua kovaksi, tai sitten ei. Sen aika näyttää. En usko, että Suomeen syntyy enää koskaan Nokian kaltaista yritystä tai ilmiötä. Nokia säilyy Suomen yrityshistorian suurimpana menestystarinana ja kouriintuvana esimerkkinä, miten asiat eivät menekään kuin Strömsössä. Eikä niiden aina tarvitsekaan mennä. Sanotaan, että menestystä enemmän opimme virheistämme. Sanotaan myös, että tosiasioiden tunnustaminen on kaiken viisauden alku. Suomi ei tarvitse uutta Nokiaa, vaan menestystarinoita. Uskon, että niitä vielä syntyykin. Kiitos videon katsomisesta.